kyllä on pimeitä. Kuuloistaa siellä taivaan. Ilmaa kun se aika, Kuka herää lauantai aamuna 6? No kello on nyt kyllä 7. Joo. Ei näitäkään varmaan kauheasti enää kotella, että se on nyt ensi vuodessa vissiin autettava tästä hommasta. Kaupunginvaltuusto päätti, että se tänne lentokentälle alkaa rakentamaan, niin se on mennyt nyt läpi sitten se asia. Kyllä ottaa päähän lentokentällä. No hiet ja ajat asuneena. Lapsuuden maisemat ja muut, ja tää hävitetään. Niin. Kyllä toi kiitorata ja muuta on ollut osa tätä hommaa. Osa tätä kokonaisuutta, niin kyllähän ottaa päähän, kun tää hävitetään. Mä nyt ymmärrän, että mitä tänne lentokentällekin pitää rakentaa. Se on niinku ihan älytöntä. Kohtaan voisi alkaa vissiin vielä valtuustoon, niin alkaa rakentaa Vantaan lentokentällä. Sinnekin pitää mun mielestä saada asuntoja. Kyllä. Vantaan kentällä pitää myös saada asuntoja. Siinä on hyvä asuinaluetta Vantaalla. Tänne lentokoneet siellä lentelee, ei niitä tarvitse siellä lennellä. Nehän voi siirtää sen kentän tonne jonnekin. Ottaako vaikka Purolan lentokentälle sitten sen liikenteen? Eihän siinä sen kummempaa. Kyllä tää nyt taas ottaa niin paljon päähän tää homma. Mun mielestä tää lentokenttä kuuluu tänne Malmille. Tää on niinku Helsingin lentokenttä. Vantaahan ei ole Helsingin lentokenttää nähnytkään. Se on ihan turha, kun se lukee Helsingin Vantaa, ja se on Helsingin lentokenttä. Se on Vantaan lentokenttä. Ja se on Helsingin kanssa mitään tekemistä. No jotkut päättäjät taas keksinyt senkin huumepäissään. Ei sillä ole mitään tekemistä. Vantaa ja Helsinki on ihan eri juttu. No niinku tää nyt on, tää on kyllä jo. Tää niinku alkaa olla Malmin lentoasemalla loppumetrit. Niin sanotusti. Loppusuora häämättää. Tästäkin portista on kävelty tuhansia kertoja. Tuosta menty. Tästä on mennyt mopolla ja pyörällä ja kaikilla mahdollisilla autolla sun muilla. Siinä vielä komeilee tää Helsinki City Airport. Ei se kovin kauan sinne näköjään varmaan ole enää. Tästä vähän kävellään ja katsellaan tätä ympäristöä, mutta ei tää kyllä tää on niin mieltä alentavaa. Tää homma. Se on niin haikeeta kyllä tää, eikä niinku kansalaisten sulla ollut mitään merkitystä, vaikka sitä adressia kerättiin ja muuta, niin se on näköjään mitään niinku aivan sama, että mitä siellä höpötittää, kun ei ne kumminkaan kuuntele mitään, ne päättäjät. Ne tekee siellä päätöksiä ihan omaa tahtiin. Joo. Tää on haikeaksi vetää tää homma. Ei oo mitään mukaan. Ei. Hold on.
Luonnollista koko homma. Ja semmoista skeidaa. Joo, saa sitten nähdä. Koska tota, niin tonne tulee noin kyltit, että ne alkaa rakentamaan. Mutta siitähän nyt ei kai ole tulossa sit vielä. Nehän sanoi, että lähivuosina. En mä ymmärrä, niin kuin eihän tullu mitään järkeä tossakaan hommassa. Eihän niinku... Ei tommosella asuntomäärällä ensinnäkään tee mitään. Tos ei ne saa millään täytettyä niitä asuntoja. On ihan turha. Kalasatamaa rakennetaan ja kaikki. Eli kyllä nyt ihmiset haluu ennemmin sinne. Merenläheisyyteen. Ei kukaan halua saatana metsän keskelle. Se on nyt ihan järjetöntä. No niin kuin oikeesti mä en tiedä, onko nyt pissaa päässä. Vai sahajauhoja. Ei ole mitään järkeä. Tää on ihan saatana päätöntä menoa. Rakentaa suola. Kuka nyt saatana suolla rakentaa? Se on ihan saatana paskaa. Mä en ihan näkää paljon, kun ei päässä vielä. Ihan saatana paskiaisia noin. Ei niillä niinku oikein paljon veronmaksajien rahoilla saatana. Se on ihan paskaa. Viedään tavallisten ihmisten rahat tossakin. Eikä ihmisiltä kysytä mitään. Se on niin saatana. Vääryyttä, vääryyttä. Mä en niinku yhtään hyväksy tota hommaa. Mä enkä myöskään ymmärrä tota, että niinku Rakennellaan vaan asuinalueita. Vaikka sinne ei saataisi edes asukkaita, niin silti vaan rakennetaan. Mä en niitä olisi pitänyt nyt jo tosta Valkula-hommasta tajuta. Siellä saatana seinät ei pysy suorassa. Seinät halkeilee, ovet ei mene kiinni. Mitä vittua se on? Siis se on ihan saatana. Toihan on ihan suon silmä tuo lentokenttäalue. Ei sitä pysty vaikka ne paaluttaa. Ei sitä pysty. Ei siihen niinku pysty rakentaa. Se liikkuu se maa ja elää. Eihän onko se saatana, onko se sekasi? Ei se perkele ole mitään mieltä tossakaan hommassa. Ne on saatana ihan hulluja. Ei siinä ole saatana päätä eikä häntä. Onneksihan nyt tää pieni aamu. Aamukävely vähän, tää on sen verran kirpakka keli, että vähän piristää. Mä eilen kuuntelen radio, niin olikohan niin mieltä alentavaa taas toi homma. Tää on niinku ollut hyvä paikka tää Malmin lentoasema. On ollut aina rauhallista asua. Muutenkin. Tämmönen syrjäpaikka vielä. Ei ole lähellä kauppoja eikä mitään. Niin... Tässä ei todellakaan ole lähellä kauppoja. Tää ensinnäkin olisi niin kuin olisi... Pitää rakentaa, niin siellä ei täytyisi olla kaupat ja kaikki ensinnäkin lähellä, mutta eihän täällä ole mitään kauppoja. Eiköhän ne kohta senkin saatana keksi, että tänne joku K-kauppa rakennetaan tai joku. Kyllä ne niin saatana pässejä on. Pikkuhiljaa. Pikkuhiljaa tuhotaan pala palalta ihmisen unelma. Eikä ajatella esimerkiksi Malmin kentän vanhinta asukasta. Eli minun mummoani, joka 93 vuotta. Ja asunut aika pitkään. Aika pitkään asunut kentällä.
melkein koko ikänsä. Että ei siinäkään niinku kentän vanhimman asukkaan sanakaan ei paina. Paina mitään, että eihän noi puupäät, nehän vielä asunut ja kaikki. Ja tämähän oli ennen Finavian nämä kaikki kämpät ja muut. Nehän on nykyäänkin tänne. Nykyään on Helsingin kaupungin. Nää kaikki. Tehän ei niistä mitään välitä. Nää on ihan saatana paskaa. Suoraan sanottuna. Tääkin mikä ois ollu asuinkelpoinen, niin tyhjänä pidetään. Tyhjänä pidetään eikä on vuokrattu mihinkään asuntokäyttää. Tässä ois ollu hyvä, ketä ois tosta asunut vuokrana, niin tässä olisi ollut tosi hyvä talli. Autotalli. Siihen käyttöön. Siinä olisi saanut vajat ja muut samaa. Mutta ei. Eihän ne mitään saata. Nehän on niin idiootteja. Valtiolla kun on sitä rahaa. Kun otetaan ihmisiltä veroina ne pois. Se on niinku ihan käsittämätöntä. Tää on sairasta puuhaa. Tää on ihan pimeitä puuhaa. No kun ei, niin ei. Ei tässä mitään. Mä alan päättelee tätä raporttia täältä. Näihin kuviin ja pettyneisiin tunneihin.